sen peiliin uskoa saattaisi. Kehoni pelkää, että kaikki tuhoutuu. Se ei rauhoitu, sen suonissa huhut leviää. Miten minä rauhoitan sen, joka ei usko jatkumoon? Totuutta etsii. Se etsii suorinta yhteyttä ruumiiseen. Miten minä rauhoitan sen, joka ei usko jatkumoon? Miten se voisi, kun ei se ole nähnyt sitä? Joka ei usko jatkumoon. Miten se voisi, kun ei se ole nähnyt?